Kellottakaa minun pöllöjä ja sassein! Valitettavasti minä en voi. Minun pöllö täytyy olla niin kiiltävä, että minä saan Miss Universumi pöllöreikäpalkinnon. En mä voi! Älä enää valita muuta, sinä saa patkot! Welcome menneks. Hyvä, nyt minä voitan palkinnon ja sen jälkeen minä voin valloittaa koko maailman. Minä vielä näytän sinulle sinä senkin paska! Pöllömies! Minä juoksen aina tällä, minä potkin sinua hanurille. Pöllömies! Ai! Minun kynsi katkeet, poikki! Pöllömies! Minä odotan minun kellottajaa, missä sinä oikein olet? Vittu, minä ihanaa pöllö sinulle on! Eikä se oo kisan aivan ihana? Jaa, jos sinne joku sukeltaisi, niin sinne varmasti kuolisi, ei kun heräisi elon. Nyt onks nyt kaikki ihan varmasti kunnossa? Sä kuulostat ihan sairaalta. Minulla on iho, minulla on flunssaa! Ai jaa, siis noi ihan flunssat on ihan kamalia, tiiäks? Mullakin oli kerran ihan flunssa. Joo, noi flunssat on ihan kamali. Mulla on vaan flunssa sun takin, eikö ne? Anteeksi. Onks nyt kaikki ihan varmasti kunnossa? Kuulostaisit siltä, että sulla olis kamala äänenmurros. Jos sä tää hiljaa, niin mä näytän sulle, mikä on äänenmurros. Eikö anteeksi. Tänkin hetse. No alahan kiilottamaan. Aloitetaan! Muista sitten olla hellä! Jos sä hiljaa, niin mä näytän sulle, miten ollaan hellä! Anteeksi, miten ollaan herttänen ja hellä! Oh! Hei, toi oli ihanaa! Sä oot kyllä... Hetkinen sentään! Se olet sinä! No niin, tietenkin olen, ja nyt sinä saa maistaa omaa lääkettäs! Mitä sinä aiot tehdä? Nyt sä saat vähän... Mitä sä oikein teet tolle naiselle? Mä sain idean. Hei, tuus tänne! Okei! Mitä teet? Kato minun sormeani! Se on hieno! Hei, pyllymies, mulla ois sulle lahja! Minkälainen lahja sulla ois mulle? Landepaukkua sun perseesees! Pöllymies! Minä juoksen aina tällä, minä potkin sinua hanurille. Pöllömies! Ai! Minun kynsi katkeet, poikki! Pöllömies!